Kävin tossa Shellillä ostamassa tupakkaa. Sätkätoppa. Vestin punasta. Röökin askit täällä on Suomen hintaisia 13 euroa, 11 euroa. Tää oli 23 euroa 50 senttiä. Sätkätoppa, kyllä. Mut tässä on, onko se normaali toppa 50 grammanen? Tässä on 50 grammaa. Minusta tää tuntuu vähän, että tässä on enemmän. Onko se 25 grammaa Suomesta tai 30 grammaa? En tiedä, mutta 23,50. Kling! Valtion kassaan. Lähtöä tässä tehdään. Viimeinen päivä täällä. Mä en oo tainnut esitellä tätä mökkiä, mikä meillä on ollut täällä niin ollenkaan. Niin otetaan tästä nyt lähtiessään tällainen pikainen esittely. Tosiaan siinä ulko-ovi ja tää on tällainen mökkikylä siis. Toisella puolella Karavaan-alue. Siitä tullaan sisälle ja tänne perälle kun mennään. Tässä on yksi makkari. Makuuhuone. Sen vieressä on WC. Tällainen ja sitten täällä perällä on toinen makuuhuone. Tällainen. Siinä on sofia. Sitten tänne tullaan olkkariin. Olohuone on tämmönen. Ja sitten keittiö tässä. Tässä sitten keittiö. Tämmönen. Parkkipaikka oli tuossa talon vieressä.
No niin, nyt tultiin meidän ensimmäiseen yöpymispaikkaan. Tää on vähän reilu 100 kilsaa edellisestä paikasta. Ollaan Saksan ja Hollannin rajalla. Tai ei nyt ihan lähellä rajaa, mutta melkein rajalla. Ja tämmönen mökki metsän siimeksessä peltojen ympäröimänä Nede kaupungin vieressä. Nede, nätti pikkukaupunki oli sellainen kylä. Oikeinkin nätti siis. Tää on todella nättiä seutua. Oikein sellaista, niin kuin tosta ajovideosta näkyykin, niin oikein supernättiä seutua. Ja täältä avautuu tällainen perinteinen hollantilainen maalaismaisema. Ja tää on koiran kanssa hyvä, kun tää on tämmösen metsän siimeksessä, niin pääsee heti ovesta tänne kusipaikoille. Me käytiin tuossa Lidlissä, tuossa Neden kylässä on myös Lidli ja Jumbo marketit. Ja kun tää Hollantihan on kuuluisa vegeruuistaan, niin löytyi Lidlistä vaikka mitä vegeherkkuu Sofialle, niin ei tarvi nälissään olla. Päästiin sisään. Täällä on niin puhdasta ja on kuule kaasuhellat ja uunit ja koira oksentaa. Tässä on vessa. Vessa on tämmönen perus. Siellä on ilmastointilaite, laitettiin päälle. Tänään on tosi kostea päivä, 25,5 näytti auton mittari. Lämpötila, tosi hiostava keli, aivan todella hiostava. Mutta ilmastointilaitehan pitää sisäilman mukavan kuivana ja viileänä. Täällä on makkari. Täällä on toinen makkari. Näin. Todella 5/5. 5/5. Oispa se edellinenkin mökki ollut tällainen ja tällaisessa paikassa. Mutta joo, nyt tää video oli nyt tällainen lyhyt video tähän väliin, koska seuraava video tulee Obelinkistä. Mä lähden tässä Obelinkkiin nyt ja se on tästä 30 kilometrin päässä nimittäin Obelinkki. Niin mä teen siitä Obelinkista sit ihan oman videonsa, mä en viiti sitä laittaa tähän perään. Niin tää video jää nyt vähän tämmöiseksi tyngäksi, mutta ei kai se haittaa. Kiitti kun katsoit tän videon ja nähdään ensi videolla Obelinkki-video sitten. Moro!